Postiseikkailu. No, joo. Silläkin vaihtunut nimi. Eikö täällä ole joku vanha tauta joskus? Lähdetkö nää mulle kuskiksi? Lähdetäänkö? Lähdetään käymään. Siinä on vaan vähimmäispituus. Eikä minä nyt ihan 105 senttiä. Hyvää hommia, hyviä hommia. Kaikkeen sitä joutuu. Juu. No tässä Jumala, voi ajaa pandemina. Niin no. Ajaksi sä takarenkaita, eturenkaita, kaikki tää menee. Vähän potkut. Rupeeko halaan kytkin minossa? Mä perkele. Tehoja saatana ihan kuin pinuuris. Tämmönen avoauto on vähän huono näin niinku syksyllä. Joo, siksi me pystytään tää tarkennemmin kiinni talvella. Eikä tässä olisi avoa, että tässä jopa seini. Eikö sä uskalla ajaa lujempaa? Täällä ei ole kaasupoljinta. Mutta Antti, mikä liikennemerkki se toi tommonen on? Se on heitä paskarinkiä ja jatka menoja. Tää on se sitten kun jarrut pettää, niin syöksy mereen merkki. Saisikohan tuon ostettua tosta kotiin, jos siellä olisi moottori? En tiedä, varmaan. On kyllä. Sit kruisailis sillä pitkin Jyväskytä. Jep. Olipas se hurjaa ihan tärisyttä. En mä tiedä, miten mä uskallis. Itkettä. Pelonta. Äkkiä koti. Sujuna. Jos oikein nätisti kysyis, niin pääsiskö? En tiedä. Mikäs siinä on raja? 140 Sillä oli tekoniveli. En mä lääkäri oo, mutta...
Astuu parkille päälle. Hyvin kyllä huomaa, että meikäläinen toimii tällä vaatettelillä tällä hetkellä. Oliko kivaa? Oli. Mennään uudestaan. Niin mennään, kun mä saan tos huonevedon pois. Jaa, semmonen. Meni tohon justiinsa. Kyllä tässä kun on värjätellyt täällä tuulessa, niin ei yhtään ihmettele minkä takia nämä huvipuistot laittaa talveksi kiinni. Ei muuten käyty ensimmäisenä siinä tukkijutussa, mutta me voidaan tulla sen kattakaasi. Juu. Mä unohdin koko karkki ja kepponen kierroksi. Se on niin hyvin. Tiedäs mitä? Tuli se joku possu. Se possuparatiisi on tässä ihan justiinsa. Possuparatiisi. Pekanin tehdas. Siis. Snellmannin tehdas. Tukkivato, pootapossun puoti. Kärnikorneri ja Parkshoppi. Siinä. Poutapottu. Biggie Shop. Morjes. Mikä? Karkki tai kepponen? No, kiitos. Kiitos. Mitä siitä löytyy? Kismetti. Oho. Oho. Tähän on panostettu. Oh. Kaalimato. Oh. Ai se on tuo, mä haluan, että se on toisella niin. Okei. Okay. Jaha. Täällä on tapahtunut murha. Oho. Sille ei ihan onnistunut reissu. Tällä kertaa ei hirveen montaa kertaa. Lapset vielä luullut minua täällä niinku zombiksi. Että. Ihan hyvä. Karkki vai kepponen? Tuliko yllätyksen? Kiitos. Kiitos. Mitä kokkailet? Thank you.
muita on siinä. Poppi. Täällä myös tuli vähän tiivoa. Täällä toisen tyyppiä taakse. Mette pois! Ai, ei se toiminut silleen. Sitten olisi vielä viimeinen karkki tai kepponen. Vielä ei ole saatu kepposta. Saataisiko nyt? Ois siisti. Mutta tässä on vähän huono keppostella, niin se puhde niin. Olisi ollut parempi. Totta. En tiedä, mitä se on, miten tästä vaahtuu. Moi, karkki tai kepponen. Karkki. Karkki? Ei vieläkään kepposta. Mä oon vaan tämmönen. Okei. Okay. Tattista. Se moi. No ne. Hattavaa. Hattavaa, pulkkihauttavaa. Mitäs sitten? Jaetavaa sua kerikänni päälle ja perseilemään. Kuulostaa suunnitelmalle. Lähdetäänkö me tonne torniin? Pitäis varmaan se mennä kotkiin. Niin mennä. Pääseekö tuolta? Varmaan jo. Mennään sinne. Sä se meidän kartturi oot. Mut onks se sit kuski? Rum. No niin, James. Mennään. Me tarvitaan välimallia. Ah, totta. Mikä on tähän? Tää on disko.